Robin, sä aloitit Taalerin toimitusjohtajana kesäkuun alusta. Kerrotko ensin sijoittajille, että miten sä päädyit Taaleriin ja mikä sun tausta on? Joo, no mulla on pitkä tausta. Niin aloitin urani aikoinaan niin finanssisektorilla. Oli eka Evlissä töissä ja sitten Skopissa sekä Suomessa että Luxemburgissa. Ja sitten mä olin 10 vuotta Norvestian hallituksessa ja niin tätä finanssisektoria on tullut seurattua, mutta tietysti tein suurimman osan urastani on tehnyt sitten teollisuuden piirissä 18 vuotta Nokialla ja sitten 5 vuotta Outotecillä ja 3 viimeistä vuotta vedin Normettia. Tämä on mulle vähän semmoinen niin paluu takaisin, että ympyrä sulkeutuu ja pääsee takaisin finanssisektoriin, mutta Taalerissa tietysti yhdistyy aika moni asia. Tämä on niin sekä tietysti finanssisektori, meillä on paljon teollistakin niin sijoituksia ja sitten tietysti tämä uusiutuva energia, joka on niin tosi mielenkiintoinen. Jos hypätään tuohon teidän alkuvuoden kehitykseen sitten, niin miten sä itse näet tuon alkuvuoden, miten hyvin te onnistuitte? No tämä ensimmäinen puolisko oli niin haasteellinen tietyllä lailla, koska niin tämän ensimmäisen puoliskon aikana tapahtui paljon erittäin hyvää ja positiivista asiaa kanssa. Me lanseerattiin tosi monta uutta tuotetta, pääomarahastoa ja onnistuttiin keräämään siinä tosi merkittävästi uusia pääomia. Ja myöskin niin kuin energian osalta lyötiin läpi niin kuin kansainvälisesti. Eli tämä Aurinko Tuuli 2, joka oli meidän niin kuin uusin rahasto, kerättiin 220 miljoonaa first closingiin ja siinä oli paljon sekä ulkomaalaisia että kotimaisia instituutioita vahvasti mukana. Ja sen lisäksi oli Tuuli 4 ja sitten tämä päiväkotirahasto, kiinteistörahasto, joka myöskin, että kaiken kaikkiaan noin 300 miljoonaa kerättiin niissä. Niin ne oli tietysti positiivisia asioita, että myynti veti hyvin, oli paljon uutta niin kuin pipelineissa, mutta sitten tulosta rasitti toi niin kuin viime vuoden vaikea markkina ja tietysti se osakekurssien romahtaminen, joka vei meillä aumit alas myöskin loppuvuonna. Ja se tietysti rasitti alkuvuotta ja sen takia myös meidän jatkuvat tuotot oli 10% alemmat kuin viime vuonna vastaavaa ajankohtana. Ja sitten tuottopalkkiot niin meni nollaan tai jopa miinukselle, koska me jouduttiin korjaamaan siinä noin 500,000 tuottopalkkio, joka oli kirjattu viime vuonna, niin se jouduttiin korjaamaan tänä vuonna, niin se jäi niin kuin miinukselle 500,000. Eli kaksijakoista kehitystä siinä mielessä. Ainakin itsellä pistää eniten silmään raportissa tuo varainhoidon kannattavuus. Varainhoidon viimeisen 12 vuoden rullaavat liikevoitto on 4,7 miljoonaa. Se on suhteessa tuohon liiketoiminnan kokoluokkaan varsin heikko taso ja oikeastaan suhteessa teidän verrokkeihinkin. Niin millä toimenpiteillä tätä lähdetään nyt korjaamaan? Mitä siellä pitää tapahtua? No siellä on nyt jo, niin kuin sanottu, niin tämän ensimmäisen puoliskon aikana on tehty jo aika paljon. Eli aumihan on nyt kasvanut meillä on 6,6 miljardia, on aumit kasvanut noin 18%. Sitten sen lisäksi niin ollaan vielä kutsumatta on noin 265 miljoonaa pääomarahastoihin, jota tullaan kutsumaan. Eli siinä on niin kuin paljon hyvää kehitystä tapahtumassa, joka tulee nostamaan meidän jatkuvia tuottoja. Ja sitten tietysti tärkeää on, että koko ajan meitä pitää tulla uusia innovatiivisia tuotteita, uusia rahastoja ja fokus asiakkaissa, myynnissä. Nämä on asiat. Tietysti kulurakenne on toinen, mitä me kyllä katsotaan. Ja se, mikä tuossa ei suoraan näy nyt tuloksessa vielä, on se, että me ollaan vähennetty vuodenvaihteesta noin 13 henkeä konsernissa, josta suurin osa varainhoidossa. Ja jos katsoo niin kuin palkkakuluja, niin näiden henkilöiden palkkakulut on edelleen tuolla ensimmäisen puoliskon kuluissa. Ja se ei niin kuin näy siinä, tämä vähennys. Eli se alkaa tulla pikkuhiljaa läpi sieltä nyt toisen vuoden jälkipuoliskolla sitten. Joo, kyllä. Te annoitte kesän tulosvaroituksen yhteydessä yllättävänkin tarkan ohjeistuksen loppuvuodelle. Ja se, että pääsette ohjeistukseen, vaatii tosi rajun tulosparannuksen jälkipuoliskolla. Niin kertaatko vielä ne komponentit, mitä pitää tapahtua, että te yllätte siihen isoon tulosparannukseen? Joo. No jatkuvia tuottoja osaat me ollaan aika hyvällä pohjalla siinä. Ja siinä meillä on niinku aika sanotaan, ollaan hyvin sen osalta hyvässä tilanteessa ja uskotaan, että ne ennusteet, mitä meillä on jatkuvien tuottojen osalta, on vakaalla pohjalla. Sitten tuottopalkkioita odotetaan myöskin, että tuottopalkkiot tulee kasvamaan toisella puoliskolla ja sekin on aika varmalla pohjalla ja vakaalla pohjalla. Tietysti se, mikä on suurin yksittäinen tekijä, on sitten tämän Texas-hankkeen ajoitus. Ja sehän on
meillä on tavoitteena se closata tämän syksyn aikana ja päästä tulouttaa se. Ja se on niin kuin yksittäisenä asiana tulokseen, ton toisen puoliskon tulosennusteeseen, niin kuin joka on niin kuin suurin semmoinen ehkä riski, mutta toisaalta se on etenemässä hyvin. Me ollaan just valittu siihen uudet turbiinit, neuvottelut on meneillään useamman osapuolen kanssa tämän projektin sitten se jatkosta. Just näin. Sä oot ollut nyt toimitusjohtajana, ihan 100 päivää ei ole vielä täynnä, mutta sä oot kuitenkin useamman kuukauden kerinnyt tässä jo ollassa. Minkälaisia hankkeita sä oot lähtenyt viemään Taalerilla eteenpäin tänä aikana? No tietysti hyvä asia on se, että vaikka mä oon virallisesti ollut 1.6. vasta töissä, niin mä oon päässyt seuraamaan tätä ja ollut mukana niin kuin Juhanin kanssa jo ollaan aika paljon tässä viimeiset 4 kuukautta tehty yhteistyötä. Että kyllä mä oon niin kuin päässyt jo vaikuttamaan tiettyihin asioihin, tiettyihin henkilövalintoihin, muutokset, mitä me tehtiin varainhoidossa, että Kari Haaparinne, joka nyt vetää varainhoitoa, ja ne fokusalueet, mitä me ollaan siellä määritelty, niin ne on jo asioita, jotka on ruvennut myös näyttää tulosta tuossa varainhoidossa. Tietysti tämä kustannustehokkuus on asia, mitä meidän pitää jatkossakin pitää koko ajan niin kuin fokuksessa. Ja sitten uusien tuotteiden lanseeraukset on tosi tärkeitä ja niiden ajoitus, että ne tulee ajallaan. Ja siinä meillä on aika tosiaan hyvä pipeline tulossa uusia asioita. Tiivistätkö vielä loppuun sijoittajille, että minkä takia sä oot Taalerin toimitusjohtajana uskot, että Taaleri on hyvä pitkän aikavälin sijoituskohde? No ensinnäkin Taalerilla on hyvät varainhoitajat, meillä on hyvän salkunhoitajat, meillä on hyvät pankkiirit ja uskon, että niin kuin ne kyllä pystyy tuomaan ja tuottamaan meidän asiakkaille hyvää palvelua ja kilpailukykyistä palvelua, hyviä tuottoja. Ja vertailussakin meidän rahastot ja salkunhoitajat on pärjännyt varsin hyvin tänä vuonna ja myös aikaisemmin. Tietysti nämä pääomarahastojen kasvu on meillä nyt oleellinen asia, joka tuo myös niin kuin Taalerin kannattavuuteen parannusta. Että jos katsoo meidän AUMin kasvua tänä vuonna, niin yli 20% siitä tuli pääomarahastojen kasvusta. Ja sitten pitää muistaa se, että meillä on se 265 miljoonaa vielä kutsumatta, jota tullaan kutsumaan pääomarahastoista. Ja sitten meillä on paljon uusia pääomarahastoja tulossa. Sitten tämä uusiutuva energia on tietysti asia, joka on ollut, Taaleri on ollut siinä pitkään mukana. Ja tietysti se on nyt vasta niin kuin oikeasti saavuttamassa sen pisteen, missä tämä niin kuin myös kannattavuuden kannalta päästään niin kuin break-eveniin ja päästään positiiviseen tulokseen. Se ei vielä näkynyt ensimmäisellä puoliskolla, mutta toisella puoliskolla se tulee näkyy. Että meidän energialiiketoiminta tulee olemaan plussalla tänä vuonna. Ja se on myös semmoinen, että kun se lähtee skaalautumaan, niin siinä on aika iso potentiaali. Jäädään odottamaan sitä potentiaalia. Kiitos, Robi. Kiitos.